Minä olen Leiri Harri ja olen täällä Vaasan Oy Kuusankosken leipomossa työnjohtajana lähettämässä. Mehän tietysti toimitetaan leipää ympäri Suomen sitten, mutta meillä on vähän lähinnä tämä Kaakkois-Suomi ja Itä-Suomi, minne ajetaan täältä Kuusankoskelta. Ja semmoinen 1 miljoona kiloa kuukaudessa tuotetaan leipää ympäri Suomen täältä leipomosta. Ja meillähän aikaisemmin oli tuossa lähettämössä semmoinen kiinteä nostin, mikä oli, sillä vaan pääsi muutamiin hyllyihin nostamaan tuotetta, että niin kuin, tavallaan se rajoitti aika paljon meidän tekemistä. Ja kun tämä Promikki sitten löydettiin meidän työturvallisuuspäällikkö on ollut siinä asiassa niin kun se, mikä on näitä apuvälineitä etsinyt, niin todettiin, että erittäin hyvä laite. Niin pystytään kattamaan koko suurin osa lähettämöstä kyseiselle laitteelle. Todella auttaa paljon nostoissa. On työturvallisuus ennen kaikkea on se asia, mikä siinä niin kun oli semmoinen kultainen ajatus, että niin kun säästetään niin kun voimia, että tehdään nostot laitteella. Ja kyllä niin kun täytyy sanoa, että nyt tässä on toistakymmentä vuotta on tainnut tuo nostimet olla tuossa meillä niin kyllä täytyy sanoa, että varmasti aika monta työtapaturmaa ollaan säästetty siinä, että on ollut tämmöiset nostimet käytössä. Ei tarvitse vedellä koukuilla tavaroita niin paljon kuin ennen, että pystytään nostinta käyttämään tosi niin kuin hyvin tuossa lähettämössä.